tässä nauhoittelemassa AC/DC:lle bassoraitoja ja eihän tietenkään tämmöisen homman takia kannata koko bändiä tänne studioon pyytää. Meillä on tässä meidän vakiobasisti Esko soittamassa nää sisään ja koitetaan saada tästä tällainen mahdollisimman tasainen ja hyvä pohja jätkille, että ne pääsee sitten vetämään siihen kitararaidat ja vokaaliosuudet sitten päälle. Tästä tulee hyvä materiaali. Joko? Hetki. Okei, valmiina. Hyvä. Siitä tuli hyvä. Hyvä. Mutta eikö tää mene F:stä? Oi vittu!